Tätä onkin jo odotettu, että koska päästään itsemme häpäisemään. Maitolitrat on opeteltu, mutta mitähän mahtaa tulla? Joku pitää vähän nyt selostaa tätä jännittävää hetkeä. No niin, tässä kysymyksen ensimmäisessä vaiheessa voi varmaan heijastaa nämä kysymykset tuonne taulullekin. Tässä pitää yhdistää, tämä on tämmöinen vähän niin kuin yhdistää lause ja numero toisiinsa. Aika on 1 minuutti ja se alkaa nyt. Tämä kyseinen talousguru-kilpailu tämän järjestää siis vuosittain Suomen Pankkifinanssialan keskusliitto, Historian ja yhteiskuntaopin opettajien liitto ja sitä kisaa tukevat taloustoimittajat ry ja Suomen lukiolaisten liitto. Ja tarkoitus on lisätä koululaisten talousasioiden tietoisuutta. Ja tänä vuonna tämä järjesti tammikuun puolivälissä ja kisan voitti Juhana Tikkanen Ressun lukiosta. Kataisella kestää pisimpää. Ai, kysymyksissä se onkin valtiovarainministeri. No niin, Päivi Räsäsen paperi vielä tarkistettavaksi. Ja sillä aikaa, kun Marko tarkistaa nuo paperit, niin tentin seuraava osio on suullinen. Helsingin Sanomien politiikan toimittaja Juha-Pekka Raeste pyytää teiltä suullisia selityksiä. Tämäkin kysymys liittyy lukiolaisten kisaan, missä kysyttiin erilaisia lyhenteitä taloudesta, joita lukiolaisten tulee tietää. Eli nyt ei maitolitran oppimishinta auta. Tässä ekstra kysymyksenä myöskin Jyrki Kataiselle esittäisin kuitenkin tästä eläkkeestä vielä yhden tämmöisen väliaikapohdinnan. Kun sanoit, että eläkkeet rahastoista riittäisi 7 kuukaudeksi, niin itse laskin nopeasti, että jos eläkkeitä on 100-150 miljardia rahastoituina rahastoissa ja jos ihmisiä on 1 000 000 suurin piirtein eläkeläisiä, niin jos he saisivat noin 25 tonnia vuodessa, se tekisi 25 miljardia per vuosi, mitä pystyttäisiin rahoittamaan. Itse päätyisin näin 6 vuoteen. Eli olisiko tässä pilkkuvirhe 6 kuukautta vai muuta? Mutta nämä mun tiedot perustuu ihan vaan tuntumaan, ei faktoihin. Mutta tätä välikiusan, jos mietit tätä sillä välillä, kun kysyn rivissä järjestyksessä aina, muistakaa, että riittää myöskin, jos pystyy esimerkillä selostamaan ja sitten arvioin, että meneekö oikein vai väärin ja annan oikeasta vastauksesta pisteen. Stefan Wallin, mikä on BKT? Bruttokansantuote, eli kaikkien tuotteiden ja palveluiden yhteenlasketun summan arvo. Tämä hyväksytään. Anni Sinnimäki, mikä on pääomavero? Vero, jota maksetaan pääomatuloista 28% Suomessa tällä hetkellä. Vakuuttavaa, hyväksytään. Jutta Urpilainen, mikä on IMF? Kansainvälinen valuuttarahasto. Kiitoksia. Mitä se tekee? No, tällä hetkellä muun muassa on tukemassa Kreikan ja ehkä myöskin Portugalin ja Irlannin valtiota, jotta se selviää veloistansa. Piste sinnekin. Jyrki Katainen, mikä on asuntolainan korkomarginaali? Asuntolainan korkomarginaali on semmoinen, minkä pankit ottavat itselleen, kun myöntävät asuntolainaa. Eli se on juuri se, mitä asiakkaan pitää kilpailuttaa. Aivan oikein, 1 piste. Pääministeri Mari Kiviniemi, seuraava kysymys on, mikä on PS-tili? Se on tili, jonne voi säästää eläkevaroja, mutta ne saa vasta sitten, kun jää eläkkeelle käyttöönsä. Ja siitä menee sitten, voi ne tuotot, jotka saa, niin ne pystyy käyttämään hyväksi ilman, että niitä otetaan veroa. Se vero otetaan sitten vasta, kun ottaa ne rahat käyttöön. Esittelin itse sen lain, että
että hyvin sen tunnen. 1 piste. Timo Soini, mikä on kartelli? Kartelli on semmoinen sopimus, jonka esimerkiksi asfalttifirmat tekevät sovitakseen kaikille saman hinnan, eli kilpailua ei synny. Paavo Arhim, 1 piste. Oikein. Paavo Arhimäki, mikä on Nasdaq OMX Helsinki? No se on varmaan pörssi, Helsingin pörssi. Onkohan se sen kansainvälinen nimi sitten? Nykyään jo amerikkalaisen teknologiapörssin Nasdaq osti sen aikoinaan, sitä kutsuttiin Helsingin pörssiksi. Päivi Räsänen, mikä on jälleen vakuutus? No se on sellainen tilanne, jossa vakuutetaan uudestaan. Kuka vakuuttaa? Valtio voi vakuuttaa uudestaan. Käytännössä sillä tarkoittaa sitä, jos vakuutusyhtiö vakuuttaa omat vakuutusriskinsä, jotta se pysyisi jotenkin bisneksessä mukana, mutta hyväksymme tämänkin. Onneksi olkoon, olette kaikki saaneet pisteen. Kyllä helpotti. PS-tiliin mä en olisi tiennyt. Ja myös tämä testin ensimmäinen osa, missä piti yhdistellä näitä numeroita lauseisiin, se oli kaikilla oikein. Eli tässä porukassa selvästi on pääministeri ja valtiovarainministeri osaamista. Lukiolaistasoa. Hyvää lukiolaistasoa. Haluaisin itse korostaa, että tämä äskeinen tehtävä, tämä oli tämän kisan itse asiassa karsintatehtävä. Todellinen testi tulee sitten hallituksessa, ketkä sinne ikinä pääsevätkään. Helsingin Sanomien politiikan toimitus kiersi viime lauantaina ympäri Suomea vaalikentillä, niin kuin tekin. Ja kuuntelimme, mitä siellä tapahtuu, kyselimme ihmisiltä laajalti, mistä nyt puhutaan. Ja Mellumäessä kuvasimme videolle ihmisten ajatuksia politiikasta. Katsotaan se tähän väliin. Mitä ajatuksia vaalikampanjointi on herättänyt? No, nyt on niin isot asiat menossa, että on vähän ristiriitaisia juttuja. Tässä ei tiedä, ketä äänestää. Aika laimeita on mun mielestä tähän mennessä ollut. Ei ole kunnon riitaa saanut kukaan aikaiseksi. Mistä pitäisi riidellä? No, tässähän tätä on aihetta kyllä, että paikka aika tukalaksi on tehty lapsiperheiden arkkitelu. Meidän lapioidaan meidän valtion varoja tuonne ulkomaille liikaa. Meidän pitäisi hoitaa omat nurkat kuntoon. Antaa niitä maksaa, mitkä ovat hoitaneet valtiontaloudessa väärin ne maat. Mitä terveisiä te haluatte lähettää puolueiden puheenjohtajille? Täytyisi ajatella meitä eläkeläisiä enemmän. Meillä on äärettömän korkeat nuo verot. No ajatelkaa tavallisen ihmisen elämää. Tätä hyvinvointiyhteiskuntaa, mitä edeltäjät on järjestänyt meille, niin sitä jatketaan. No erityisesti kulttuuriministeri Wallinille mulla oli audienssi muutama vuosi sitten tästä yrittäjien alvista, lähinnä käsityöläisten, ja mulla oli yli 4000 nimeä kerätty sen puolesta, että käsityöläisille pienempi alvi riittäisi, ja hän ei ole vastausta antanut. Tosin se vastaus tuli viime kesänä, alvi nousi 23, ja nyt mä kauhulla olen kuunnellut, kun esimerkiksi keskusta ajaa, että alvia pitäisi vielä nostaa, niin mitä aiotte jatkossa tehdä? No niin, siellä oli suora kysymys kulttuuriministeri Wallinille. Mitä te aiotte tehdä käsityöläisten alvin puolesta? No, alvista keskustellaan ja varmaan päätetäänkin seuraavalla vaalikaudella. Se on valtion kannalta erittäin varma tulonlähde, ja se on siinä mielessä oltava pöydällä, koska valtio tulee tarvitsemaan enemmän verotuloja. Tämä on se kylmä fakta. Mutta toisaalta niin alvia ei voida korottaa ilman, että se myöskin otetaan jollain sosiaalisella oikeudenmukaisuuden tajulla huomioon, varsinkin niiden kohdalla, joilla on kaikista pienimmät tulot. Ja tästä syystä tämä korotus pitää koplata vaikkapa kunnallisen perusvähennyksen nostamiseen, joka kohdistuu ja josta hyötyvät nimenomaan ne, joilla on kaikista pienimmät tulot. Se, että jotkut pienyrittäjät joutuvat tästä myöskin maksamaan enemmän, se on tosiasia. Voisi pohtia sitä, esimerkiksi tämän verottoman alvin, siis vähimmäissumman nostamista tietylle tasolle, jotta tämäkin tulisi otettua huomioon sitten näiden vaikkapa yksinyrittäjien, kaikista pienempien yrittäjien toimeentulon turvaamiseksi.
Ja lyhyet vastaukset Urpilainen ja Katainen, ja muistakaa, että teidän pitää ehtiä teatteriin vielä tänään. SDP ei kannata arvonlisäveron nostamista, koska arvonlisävero on tasavero. Se tarkoittaa sitä, että köyhä ja rikas maksaa saman veroprosentin. Se on sosiaalisesti epäoikeudenmukainen, mutta se myöskin rökittää meidän palvelualan yrittäjyyttä. Joten jos me halutaan, ja kun me halutaan synnyttää uusia työpaikkoja, niin arvonlisäveron nosto on kyllä ihan väärä lääke uusien työpaikkojen synnyttämiseen, ja sen takia me sitä vastustetaan. Lyhyesti Kiviniemi ja Sinnemäki. Keskusta ei halua nostaa ruoan arvonlisäveroa, ja niissä alimmissa luokissa on myöskin joukkoliikenne ja kirjat ja lääkkeet, koska ne on pienituloisille kaikkein tärkeimpiä. Ja tällä vaalikaudella, kiitos keskustan, ruoan arvonlisäveroa alennettiin. Ja Sinnemäki. Käsityöyrittäjien kannalta asia, jonka Stefan Wallin otti esiin, on varmasti järkevää, eli nostetaan sitä maksettavan arvonlisäveron alarajaa ja tehdään siihen porrastus. Ja Katainen vielä lyhyesti. Joitakin veroja täytyy nostaa, jotta velkaantuminen saadaan kuriin, ja silloin kannattaa nostaa sellaisia veroja, jotka eivät vaikuta kielteisesti niin suoraan työllisyyteen. Sen takia tuloveron alennus eläkkeensaajien ja palkkasaajien kohdalla on olennaista. Silloin se palvelee myös ostovoimaa, se palvelee pienyrittäjiä, koska pienyrittäjät pääsääntöisesti saavat tulonsa palkkaverotettuna, ja sitten sitä kautta me saamme lisää ostovoimaa. Pienyrittäjän kannalta on olennaista se, että asiakkailla on rahaa ostaa heidän tuotteitaan. Sen takia tuloveron alennus eläkeläisille ja palkansaajille on tärkeää. Nyt meidän täytyy valitettavasti tosiaan siirtyä tämän tentin viimeiseen osioon, eli tiedossa on 30 sekunnin puhetehtävä teille kaikille. Puhukaa tuolle vaikka Manulle Mellunmäessä ja kertokaa hänelle, miksi kannattaa äänestää. Jokaisella on, vaikka puhuja voisi nousta ylös ja tosiaan 30 sekunnissa kertoa Manulle ja meille kaikille muillekin äänestää ylipäätään. Tai totta kai voi mainostaa itseäänkin. Räsänen voisi olla ensimmäinen. No niin, kristillisdemokraatteja kannattaa ilman muuta äänestää sen vuoksi, että kristillisdemokraatit ajavat sellaista yhteiskuntaa, josta heikoista pidetään huolta ja jossa yrittäjyyttä, suomalaista työtä ja hyvinvointia viedään eteenpäin. Arhimäki. Nämä vaalit on suunnanmuutosvaalit. Näissä voidaan ratkaista se, vahvistetaanko hyvinvointivaltiota, parannetaan terveyspalveluita, koulutuspalveluita, parannetaan vanhusten hoitoa ja hoivaa, perusturvaa. Mutta se vaatii sitä, että me ollaan valmiita maksamaan enemmän veroja, isotuloiset osakkeenomistajat, pääomatuloja saajat. Sen puolesta me tehdään töitä, pienemmät tuloerot, reilumpi yhteiskunta. Sinun mielipiteesi ei voi olla väärä, koska se on sinun oma mielipiteesi. Sen takia voi äänestää turvallisin mielin ja vapaasti, ilman pelottelua, ilman sitä tuskaa, että mitä tästä seuraa. Sinun pitääkin antaa oma mielipiteesi ja lopuksi sanoisin, että ääniä tarvitaan. Keskusta haluaa lisätä työpaikkoja, kannustaa yrittäjyyteen ja sitä kautta huolehtia siitä, että me pystymme jatkossakin rahoittamaan tämän hyvinvointiyhteiskunnan niin, että ketään ei jätetä, kukaan ei syrjäydy, vaan kaikista huolehditaan. Ja me haluamme myöskin, että koko tämän maan voimavarat otetaan käyttöön ja sillä ei olisi merkitystä, että mikä on postinumero ja mikä on vanhempien lompakoiden paksuus, vaan jokaisella on mahdollisuudet eteenpäin elämässä. Keskusta on koko Suomen puolesta. Aplodit Marille. Kokoomus haluaa, että Suomi on myös jatkossa avoin, kansainvälinen vahva vaikuttaja, vie omia asioitaan kansainvälisillä foorumeilla esille ja edustaa suomalaista osaamista ja vastuunkantoa. Me toivomme, että Suomi on myös vastuunkantajien yhteiskunta, niin kuin se on tähän saakka ollut, että ihmiset ja poliitikot uskaltavat asettaa itsensä likoon myös vaikeissa paikoissa. Me haluamme, että Suomi on uudistuva Suomi, me muutamme rakenteita niin, että Suomi on kasvava Suomi, jossa on vahva arvopohja, kannustavuus, sivistys, suvaitsevaisuus ja välittäminen. Hyvinvointi tulee pelkästään yrittäjyydestä ja työnteosta, eli meidän pitää keskittyä kakun kasvattamiseen. Näissä vaaleissa ratkaistaan, että halutaanko Suomeen ja suomalaiseen nykymenoon muutos. Jos Kiviniemi ja Katainen vaihtaa keskenään ministerisalkkua, mikään Suomessa ei muutu. Muutos tulee vain sillä, että sosiaalidemokraatit nousevat suurimmaksi puolueeksi.